Hyvää päivää. YouTube ilmoitteli eilen, että pitäisi alkaa uutta videoa tekemään, että kaupallistaminen häviää kohta, kun ei vuoteen tullut mitään. Materiaalia nyt ei hirveästi oo. Tältä kaudelta vaikka on ajettukin paljon, mutta kun ei oo kuvaajaa. Ja eikä itse kärke kuvaamaankaan, koska pitää keskittyä olennaiseen. Mutta tehdään viime vuoden Unkarista nyt joku video. Ja Sampsu tekee sen. Mutta koska Sampsu ei ollut matkalla mukana, niin sille yritettiin nyt erittäin huonomuistisesti kertoa järjestys, missä sinne on menty ja tultu ja mitä on tehty, niin Sampsu yrittää parhaansa tehdä, että saadaan Unkarin video pihalle. Ja siellä tosiaan oltiin Trackwoodissa 24. heinäkuussa. Ja oli kuuma. Siellä on muutama pätkä sellaisia, mikä on puhelimella kuvattu, ja niin puhelimesta on hävinnyt ääni ilmeisesti vaan sen takia, kun siellä oli varjossakin 40 lämmintä, niin et älkää ihmetelkö sitä. Mut ei mitään, videon pariin ja kertokahan kommenteissa sitten, että nyt kun editoi ja ketä tekee niitä, niin mitä pitäisi olla lisää, mikä on väärin, onko hyvä, onko huono. Kehitysideoita, niin saadaan jatkossa tehtyä hyviä videoita. Ja nyt olisi tarkoitus sit kaikista kisoista ja ajokerroista, mitä käydään tekemään ja autokoria tai muuta, niin saada video aikaiseksi. Niin on muuten hankalaa puhua itse tälle puhelimelle. Yleistä pööpöilyä. Joo. Millä tunnelmilla? Ei hyvillä. Ei todellakaan hyvillä. Aika hyvä aika on tullut. No niin. Hyvä aika. Mä maksan puhelimella. Moi. Olis vielä Siellä Mareekilla on puhelimessa. Mareekilla on puhelimessa tuo. Joo. Ai lipuista? Joo, tuossa taisi mennä jo kaverit, niin Joo. ikävä tilanne, kun heillä ei ollut niitä lippuja näyttää. No ei oo mullakaan. Okei, kellä se on? Oota vähän, mä kaivan ne täältä. Sitten ottaa tiktakkeja. Joo. Paahtomässöjä. Joo, nää on varmaan tullut tosi hyvää. 40 lämmintä. Eikö tuli hyvä? Ainakin itse kattu, jos ei muuta. No ei toi kyllä paljon puhistunut. Joo, ei se välttämättä vielä ihan hirveä. Joo, meillä tässä päiväaikka. Niin, ehkä kun se pinttyy tuohon, niin... Joo, se taitaa se e-tolli olla niinku ainoa mahdollinen. Joo, niin jo. Ja se Lauri Tuolla Baltialla. voinut katsoa sen valmiiksi. Niin, musta vähän tuntuu, että tuo Baltiaskin pitäisi olla yli 3,5 tonnin
En mä tiedä. Alle 3,5 joku kysyi. Niin. Mut kun yhdistelmä. Se alle tai yli 3,5 tonnin painoisella yhdistelmillä. No tää on 1600 kiloa tää koko paketti. Niin. Joo. Mä en tiedä, tuliko se parempi vai huonompi, mä veikkaan, että tuli. Pääs tähän nukkumaan, kun jatkaisi matkaa hotellille. Se on vitsi vaan niinku Kuulostaa aamulla hyvältä idealta. Vittu naama ylä. Se tossa lämpökartassa se punainen alue, mikä tässä päällä leijailee näiden muutaman maan päällä, niin ihan hirveästi ei oo sadetta lunta. Enemmän se on, että kuka ei Ne laittoi sinne kisaryhmäänkin, että Trackwoodista tulee laihdutuskilpailu. Mä kuulin D3-4. M5. Onko? Kuvista päätellä. Matti. Olli. Toni. Niko. Matti. I don't promise that I will remember all of your names, but I have presents for you also, but I give you tomorrow maybe then. yes, this one is for you. Some welcome gift, I give you one for you. for instance. Wow, nice. That's my own like. Oh, really? Yeah. I have some magnets and coasters and stickers too, but I can give them tomorrow also. Yeah, would be better tomorrow. And some more beer. Great. Some more beer. Yeah, for a welcome drink. Who is drinking one? Kuka ottaa welcome? Aivan sama. Kyllä, tommoset täytyy. Filmforgatás van. Nem? Hol nehogy itt bekerüljél itt valami videóklipre. Joo. How much does this need to? Less, I think. Less. To have for everyone, or Yes, yes. almost everyone. I don't know who is drinking and who doesn't. Kuka nappaa sit, kuka nappaa? So long trip. You could say so. Kind of long. En mä tiedä. On muuten ihan vielä. Just take care because it's zero tolerance against alcohol in Hungary for driving. Okay, So this is why I had to ask for a ride from my father. Eikö? Joo, en mä sit. Oliko tymäkkä? Mä voin maistaa tässä Laurittimista sen verran mitä tarvii. Se oli aika ääriolo. Ai vittu sä otit jo? Oliko aika tymäkkä ja tuoksu? Yes, please. Tää on niin väkevältä se hajusta, että ei kyllä kuskille varmaan. Joo, mä ajattelin, että mä taidan skippaa. Yeah, of course. Definitely. Super fun. Fans and everything. Quite similar. Ottaa vieläkin tuolla. For me, it seems quite Se oli semmonen, että se oli, joo, lähti niinku ne... Tää poltti mun kaikki pahat henget meikäläisen ropasta. nice. Joo, ja liuotti kaikki rasvat niinku nielusta. Niin joo, totta, se on se hammassärkyyn vaan toi sitten. Mitä? Hammassärkyyn. Niin, nautit vaan hammasta. nautittuna. Niin. Aamulla ja illalla purskuttelet tuolla suun, niin Pullottele. Niin. One of the best in whole Europe. Purskuttelee ja nielasee sitten, kato, että saa oikein huuhottua joka paikan suusta. Say something we are very glad of. Ei kyllä näe mitään. It's really nice.
and we were not prepared at all with this kind of tricks. Yes. Because all the Polish pilots were already super competitive, super prepared of doing tricks on the track, and in Hungary it was unknown. Nobody did at that time. Nobody did tricks. Nobody tried to make the Tässä opponent. nähdään suomalaisen huippu-urheilijan mentaaliharjoittelua kilpailua varten. Täysin Montelo ting. Vetä Pavel. Että tässä nähdään suomalaisen huippu-urheilijan mentaaliharjoittelua kilpailua varten. I was there, but I didn't see the speeding zone. Anyway, yeah, at that time, all the Polish drivers did the trick, but not like now, not like in Masters or anywhere. It was super visible. Like in the speeding zone, lifting the gas for 0%. They started 0% gas. This is actually what has built up the judges. Like I'm also a lot of sim judging and everything, and spotting and writing the briefs and everything. I've done this a lot. And we're writing the briefs so precise, and this is actually what you see in DMAC now also. Yeah, the throttle. If there's said that you will go straight like constant acceleration, then if you do this lift of shit, then you will be at fault. Very easy. Finally, yeah, but still but earlier, of course, you couldn't. If you didn't see it coming, you couldn't write it down. You are familiar with Polish drifting nowadays? You follow. Ja se on sitten semmoista, että sitä ei kannata moneen kertaan vetää, se on aika riittosaa tavaraa. Se oli aika mielenkiintoisen kuuloinen. Joo. Sitä voi taas kaataa täyteen, se on joku 5 senttiä vajaa. Laitatko? Mä ottaisin nyt vähän. Mitä? Liikaa asioita. Tässä on harjas vähän hiekkaa, kun tuolla harjattiin. Sitä nyt hoksataan, jos painepesurilla pyyhkässyt se harja. Nyt just se, että vaikka ton kontin luukun vetäis vaan mustaksi, niin se olisi siistimpi jopa. Juu. Se laittaa pistopajan kanssa jalkaan. Ja kokonaisuudessaan karmeja myöden. 16 with 16, something like this, yeah. And not the second with the 31st, okay? You have it, it's clear. Okay. Okay. Any question for this part? Okay, thank you guys. Okay, so hello everyone. I will start with one important information, and that is keep hydrated. The temperatures of this round will be very high. So every time we will go back to the paddock, get some water, drink something. Also, we're just applying a big blue tent here under the tree, okay? It is for you guys. Please use it. It's a tent with a refrigerator and some cold drinks, okay? Normally, when we have very nice flow, you have no time to do it.
but if we have a crash on the track or just stop the track, then please left the car. Sitten vielä delay. Niin off-delay. Niin off-delay. Mitä te teette? Vähän noita logiasetuksia vaihdetaan, ettei ei lähde ihan tyhjäkään nyt logittaa. Jos on noita lämmityskäyttöjä ollut, niin Nollannut kaiken. Vanhat, kun ne on... Meinaatko tätä tarvii lämmitellä? No ei täällä ei varmaan tarvii lämmitellä, mutta jos saatais näitä logeja vaikka vähän talteen vanhoistakin. Nyt ei saatu, koska on pelkän lämmitys- ja siirtokäytöllä nollattu kaikki jo. Ei logista paljon hyötyä, kun käytti 2 minuuttia tyhjäkäynnissä. Ennen kuin kysyt, niin on lämmin. Onko? On lämmin. Onko kuuma? Ei oo kuuma, on lämmin. Ei tää nyt äijä taas sen näköinen kuin suihkussa käynyt, vaikka ei käynyt. Kävi se eilen. Niin. Ei tää nyt varmaan yli 35 on varjos, mutta väille. Niin. Pitäisikö kierrosta pudottaa, että se olisi niinku... No et kun alle 2,5 tonnin tapahdu yhtään mitään. Siitähän se vasta lähtee sit käyntiin. Jos molemmat noista täyttyy, kyllä. Se täytyy 2500 kierrosta Yamaha. Niin. Juu. Sitten paljon näyttää lähtee. Sitten kun on vähän... Katolta ja laittaa päänestä. Ope, tabletti. Tabletti. No just mulla pisti käyntiin. Mitä muuta? Nyt tää sun. Röökit ja nuuskat on tuolla ovessa. Jos nousee ulos, katot, sillä tulee joku crassi, niin pääsee vetää telttaa sitä pissyyn. Tuleeks Markku tai joku mun katoinen line-up, jos siellä tulee jotain? Markku, ei. Häh? No lehtipuoltimen kanssa. Lehtipuoltimen kanssa. Joo. Lipa. Häh? Lipa. Niin. Lipa. Lehtipuolli teijä. Sulla on tää line-up, kun lehtipuolti. Tippuuko se yksi mutteli jo sieltä? Tippu. No hyvä.
nem lennék a helyükben. Hétfőn indultak el otthonról gyerekek, ma péntek van. Tehát hétfőn indultak el otthonról, az mondjuk elég kemény. Helsinkiből Tallinnba komppal, és szerda este értek ide. Gyakorlatilag egy erős 3 napos túra ide jöttünk nekünk. Zsiráf, kereslek. Nem, most nem jöhet Imelda. A pályán Sami Tammi. Finnországból. Ott volt egy kis hiba, nem is kis hiba. Zsiráf. Egy erős 3 napos túra ide jöttünk nekünk. Zsiráf, kereslek. Nem, most nem jöhet Imelda. A pályán Sami Tammi. Finnországból. Ott volt egy kis hiba, nem is kis hiba. Az de komoly szög volt. Ihan jees. Ihan jees. Parempi kuin olla. Joo, on. 25, 28, sille välille varmaan sijoitus tulee olemaan, jos ei tule mitään yllätyksiä. Eli sille ihan hyvin, että sinne jäi kuitenkin niin semmoisia, jotka on suorittanut jo vedot molemmat, niin sinne jäi jo 4 tai 5 taakse. Häh? Nolli on aika paljon. No yhdet kiikarit oli nyt Eikö siellä ole äsken mä katsoin tuloksia, siellä on aika monet. Joo, mutta ei ole kiikareita. Niin, että molemmat vedot ois nolla. Joo, ekat vedot on nolla. Joo. No miltä se tuntui? No nyt tuntui ihan hyvältä. Siitä täytyy jotain keskialuetta hieroa vielä. Se on paha kun huomenna on kaikki pari ajan reinä, sitä ei pysty hieroa. Se on vaan vedettävä. Kun pääsis vetää jonkun tommosen, joka veti hyvät pisteet, niin semmosen perässä katoo. Se on vaan kun se perässä oikein näe mitään. Niin. Ja joka pysyy. Se yhden CS-mikan pääsi ajan, joutui ihan soppona tulee. Joo. No sä et ollut perässäkään kyllä. Ilahduksen näkee vaan. Joo, mut sä et ollut perässäkään. Ei ollut. Massimo Kekin. Mut siis joo, reenimäärä nähty, niin siis Oli fiilis parempi vai? Fiilis parempi. Se on tärkeintä, että tietää vähän paremmin mitä tekee. Tässä käydä renkaita vaihtelee sitten nyt, niin huomenna tarvi. Jos sillä nyt renkaan vaihto tuolla on käynnissä, niin kävisi nyt vaihtaa. Niin ei tarvi huomenna käydä. Ei tarvi huomenna sitten. Niin. Sitten on taas niin vitun kuuma jo. Niin on. Nyt kun viilee vielä, niin tuossa pystyy pyörittelemään niitä. Vanit mitään. Joo, sillä porukkaa kasteltiin vesisuihkulla siellä. Joo. Sais täälläkin tulla. Sais täälläkin tulla. Siitä voi kävellä ohi, niin. Yes. Kipis, vitun virolaiset. Kipis. Kisvikato. Äkissyiketäkö? Marekin on ihan pyörryksi, ei tahto se vetää. Hyvä pontti. Hyvä pontti. Otsitko? Palikka. Hyvä palikka. A meter and a half from the curve. If you're touching the curve, you're just too much inside. Touch and go free, as borderline here was correct. Touch and go free is basically for free. So this is okay. Don't over-rotate on touch and go free, but majority of you, what we saw yesterday, this section was really good. So we're not so much worried. And then coming to horizon free, is okay. Just don't over-rotate at horizon free, and don't dive in after horizon free. Stay wide. The finish is actually.
laittaa perä ylös ja sitten kun kaavio alkaa, niin vittu heittää vettä sinne ja jotain muuta, että se vähän... No voihan se jäähdyttää, mutta se lämpenee niin paljon. Niin, mut jos se rahaa auttaa, kun heittää sinne 1,5 litraa vettä saatan. Niin. Se on vähän siinä. Mut siis se heittää se veden, tapahtuu mitä tapahtuu, niin se kaavio ajetaan. Niin, no, mutta jos se parantaa tonne... Nyt tietää, että jos se hakkaa, niin se hakkaa ja sille ei maha mitään. Niin on. Niin. Jos se parraa, niin siellä on niin hyvät lenkit kumminkin, että vaikka se menee paskaksi kardaan, niin ei se sisälle. Eikä se paskaksi mene. No joo. Semmonen. Se on vähän sama asia, kun mä lähinnä mietin vaan, että onko se renkat painetta vai otetaanko mitä ton peräpäät vielä löytää? Ei tehdä vielä mitään, mä otan yhteyden tonne. Kaupo haloo. Niin, koska pakaajaa voidaan ottaa löysin. Niin, ja iskareet kans pystyy ottaa puolet vielä. Niin. Vasta puolet väliin. Niin. Ole ollut kovin viileä tuolla autolla. Kato tuosta rengaspaineesta. Koska se lämpää nyt ihan eri lailla kuin Suomessa. Katsotaan mitä siellä nyt on. Niin se, vaikka siellä on 1,1 nyt, niin se voi olla aivan jumalaton määrä sitten kun se 1,1, sitä on koko ajan tiputettu ja on niinku 1,3 ja 1,4. Yhden vedon jälkeen. Kun nyt se kuumenee niin paljon, niin paine kasvaa. Mä kysyn tuolla puhelimen laturin, mä kysyn Heinoslasselta. Sekin voi olla hetkellisesti, kun se on ihan vitun kuuma, niin siellä voi olla joku 1,6kin. Niin. Pitäis ne laittaa kylmä? 0,8 voisi olla semmonen, millä kokeilee, jos se mees vielä treenaa. Meet sä vetää treenivetoja vielä? Kello on varttia vai? Vois kokeilla yhden sillä 0,8. Ei siitä ole hyötyä enää olla, pitäisi aina testaa uuden renkaalla. Ei käytetyn renkaa, nyt kun se on jäähtynyt, niin periaatteessa on jo niinku käyttökelvoton. Niin. No joo, se on. Niin, pitäisi aina testata. Jos tehdään silleen, mä nyt kysyn Heinoslasselta vielä, mitä mieltä se on siitä paineesta ja siitä paineen noususta. Ja sit jos tekee silleen, että tiputtaa vaikka kiloa ja löysätään 5 naksuusta perään. Se voi olla. Niin. Sillä saadaan ainakin vetopitoa. Niin sit on pienempi, niinku periaatteessa pieniä kokeiluja. Niin. Nyt ei kannata mitään ääripääratkaisuja. Ei. Niin ottaa sen, että laittaa vaikka kilo. Mä nyt kysyn vielä Heinosen, mitä mieltä se on. Niin jos se laittaa siihen kiloa ja 5 naksua löysemmällä. Ja sähän voi kestää kysyä, että sun pitää totta se toppaa löytänyt, vai kääntää pakaajolla. Niin, ja sit täytyy kysyä vielä se, että toi kuminpoltto, tai lämmitys. Nythän mä pyöräytin vaan silleen, että tarras lähti. Aikaisemmin mä oon pyörittänyt ihan kunnolla, mutta en mä huomannut mitään eroa. Ei siinä varmaan ole tässä lämpötilassa, niin kun se on tossa, kun sä lähet viivasta ja sä pyöräytät sen ekan kerran ympäri tuolla, kun lähtee lapulattia, niin se on sen jälkeen. Vetopito oli paska, vai luisti liikaa? Vähän sekä että, kun tuntuu, että se oli ihan tosi liikaa. Mä en vakaajalle tekis mitään ehkä, koska se voi olla niin radikaali muutos. Koska jos Jakekin sanoo sitä, että se on pystyssä, niin on hyvä. Ja sit se on niinku jätti, niin toikin on semmonen juttu, mikä täytyisi jossain hyvinkään reenipäivällä testata tuon vakaa, ja sitä ei oo testattu vielä. Se oli kyllä hyvä. Miten se niin nyt koetiin? Niin oli juu. Nythän niillä on samanpainoinen kisa, nyt on se vakaa, että tähän ei kukaan tiedä. Ei. Niillä oli pystyssä 200 kiloa painavampi. Niin. Anna pari. Ja olet kyllä saman kokoinen putki kuin meillä. Nyt tehdään peitsi. Minkä pitäisi peitsi?
Onko live päällä? On vähän kuuma. Oh. And guys, thank you for the party. Thank you for supporting us. And next year, hope to see you again here. Thank you very much for all and do not go brothers. Thank you. Thank you so much. We all like to hear these stories that you tell us. So thank you again to Alex Bennett. We are moving forward. Hi. We are on the other side and can see. So how do you feel? How is it for playing? We really like your car. It's a very strong and powerful car. We made some interviews with you. You can share your thoughts with the audience. So hi from me. My name is George Cristoforu, known as Sela Bobo. It's the third time to be here, and it's a pleasure to be here. We love the fans; they are crazy. The track is high level. We need skills in order to complete a good run, and it's a pleasure to be here. And you said to me that you are handling this weather very well because you are from? I am from Cyprus, so we have similar weather. So it's a common thing for us, the 40 degrees. I know it's difficult, but we can get rid of it. Who is going to be your pair in the battle? I'm going against Cello Day. So it's the second test round that we meet again. So may the best man win. Are you excited? Are you looking forward to it? Of course. We came for these battles. It's the nice thing of drifting, seeing two cars pushing each other. It's really nice. Thank you so much, and we wish you good luck. Szóval, hölgyeim és uraim, egy szolgálati közleményt szeretnék megejteni. A parkolás ingyenes az összes parkolónkban, nem kell érte fizetni, nem kell érte sorban állni. Azok az autók, akik az utcán állnak, és majdnem az út közepén állnak, büntetésre számíthatnak, mert az utca meg az út nem parkoló. Tehát mivel hogy ingyenesek a parkolói, be lehet hajtani, nem kell sorban állni. És nem szeretnék büntetést kapni most, vagy augusztusban, javaslom, hogy használjuk a parkolóikat. Köszönjük szépen! Én pedig átpróbálok. Na, innen már működik. Másik a Pina ajan takán. Akkor követ. Mikor? Oh my god. You're fucking amazing. Mindegy, valamit mikrofonban beszélek, most éppen ez működik. Következő pilótánk Szucskó Martin. Először is a csapatomnak, hogy eljuttattak ide, a gyerekkori álmom Vászalóra. Mert 5 évvel ezelőtt korlátszéléről néztem a prokategóriás versenyzőket, és itt állok. Nem sokára versenyzünk Magyarországon. Izgulsz nagyon még? Egyáltalán nem. Hi, Sammy Tambi. But I don't speak much English, so I can speak for him. Okay, thank you. So Sammy Tambi is nice to meet from Finland. From Finland, so from the very closest country. Yes. It's only under 2 kilometers right here, and a little bit warmer maybe. Here. Alright, that sounds very, very serious. When did you start your trip to Marrakech? Which day? Monday morning we went to the ferry and drove since then. Of course, hotel nights a little bit in between. And we were here Wednesday evening. And if I'm well informed, this is your first time here at Marrakech, right? Yes, we have been only so far in Riga before. So it was a little bit longer trip. And how do you like the track, the audience? How is the car working? How is the car handling this extreme hot weather? The car is working actually really well. We have had before issues, which we have upgraded, and now it's working really well. No issues at all. It's good. And the car is, the track is really nice and technical, and we can like it. It takes a little bit to get to know it, of course, because it's a new track and everything. We are in the silence, so we are really happy. Then you can remember it. It's first time here for you. So you remember. Who are you going to compete in the battles? Well, we are next car. Tony Hoyan, from Hungary. Are you excited? Yes, of course. We have talked, and it's a really great time. We are looking forward to honest battles, great battles.
Could you do some training together today? No, actually, we took just very few training because we don't have so much tires with us. So we have to think if we will need, then we need tires more. So if everyone has some extra tires, then give it to somebody, please. Thank you so much. Good luck for the competition for you, and we will see you next year, maybe? Maybe, yeah. We have plans already. So maybe, let's see. Thank you so much. That's nice to hear. Good luck. I hope you did taste. Akkor lássuk magyar Tomiékat. Thomas Ungarnaus Ungarn. Tomi Magyar is in the leading position. Na de nézzük a fordított felállást. Számítám még elől. Magyar Tomi követi. És akkor a továbbjutók kérem szépen, nem más! Megálljuk a srácok! A továbbjutó Magyar! No niin. Hyvää iltaa täältä kuumasta Unkarista. Ei vaan. Már meg is kaptuk a Ajot on ajettu. versenyigazgatótól 3-2 tiputtiin Terror Benchille. És jön is, kérem szépen! Gediminas Leviskas és Mitä me nyt käydään läpi? Enver Haskasat. No. Ez azért viszonylag gyors, lendületes csata lesz. Seissiveto alkuun. No, joo, seissiveto. Mä kävin treenaamassa päivällä. Ja lämpötila oli huomattavasti kovempi mitä oli nyt illalla kun ajettiin tuossa 3-2. Niin se tuntui tosi liukkaalta toi auto. Ja me sitten vähän muutettiin rengaspainetta ja perän jäykkyyttä. Ja nyt sitten viimeisten reenien jälkeen ja oli kuljettajaparaatia ja muuta ja ilma kerkesi sitten jäähtyä sen verran paljon. Niin seissiin kun lähdettiin, niin ne oli sit kumminkin niin isoja muutoksia tai tuo lämpötila vaikutti. Et tuli aivan järkyttävä pito tohon autoon. Niin alkuradasta meni ihan okosti seissinä. Ja sit kun tultiin tuohon kirraavaan mutkaan, mikä tulee tästä puitten läpi, voidaan laittaa liveä tähän näin. Niin siinä kohtaa vauhti tippui sen verran, että olisi tarvinnut päästä kakkoselle. Tai heittää kakkosvaihe. Mut siinä oli jo sen verran ohjelmaa fyysisesti. Mä ajattelin, että vedän sen kolmosella ja mä löin kolmosella kaasu auki, niin ei tapahtunut mitään. Sitten kytkinpommi ei tapahtunut mitään ja toinen kytkinpommi, niin sit heräs vasta ja kaveri oli jo kaukana siinä kohtaa. Ei hirveen kaukana, no ei hirveen kaukana, mutta riittävästi. Riittävän kaukan kumminkin. Kyllä. Sitten liidiin ja ajattelin et nyt pistetään sit kaikki mitä autosta irtoa sinne, et saadaan se vedettyä se kirraava mutka ja mennään vähän tänne sivummalle niin. Sit tuolla on rataa tehty silleen tyhmästi.
rataa tehty silleen tyhmästi, kun Pro ja Pro 2 ajaa samaa rataa. Niin sinne on tehty tuplabokseja. Niin mä ekana luulin, että se meni vaan se mun ajo ihan totaalisen vituiksi. Mut nyt kun mä äsken katsottiin liveä, niin mä tähtäsin taas siihen jälkimmäiseen boksiin, koska Pro boksi on ensimmäinen ja Pro 2 on toinen boksi. Niin mä tähtäsin siihen toiseen boksiin, niin mä en kerrennyt enää tekemään puolenvaihtoa sit sinne seuraavalle Tatsenkoulle, vaan se myöhästyi ja sit tuli niin jyrkkä, olisi tarvinnut niin jyrkkä käännös tehdä siitä ja mulla oli taas 3 päällä, niin se ei taaskaan herännyt. Niin se meni siinä. Eli olisi tarvinnut saada vain enemmän ajaa reeniä ja noita, että olisi tullut päähän se, että se on se ensimmäinen boksi. Eikä se jälkimmäinen, koska sitä puolenvaihtoa ei kerkeä tekemään siihen meidän toiseen, kolmanteen Tatsenkouhun, jos mä ajan siihen väärään boksiin. Ja nyt kävi niin, että mä ajoin väärään boksiin. Mutta... No, tästä taas. Niin. Tästä taas opimme. Tavoite on täytetty, päästiin kaavioon. Saatiin ajaa. Hyvä tapahtuma. Kaikki asiat on hyvin. Kerro missä mä en itse asiassa oikeastaan tiedä. Puolassa. Puolassa jostain syvällä. Tää oli joku mikä Hotel 17, mutta tossahan tuo varmaan lukee joku Hotelli 17. Sano ottaa se. Oli tässä pieni. Tää on maksimin palasia. No. Tammen kulttuurimatkat. Museossa yöt. On kyllä tavaraa. No, missäs me nyt ollaan? Kato, liputkin on laitettu, ne on meidän lempparipaikka. Niin, no. Ne odotti meitä. Odotti. Siellä on varmaan kakkukahvit ja konjakkipaukut. Yleensä on. On. Mitä me teemme tätä Ruotsin lippu tosta tekee? Niin. Ei tässä näe kyllä yhtään ruotsinkilipistä autoa. Punainen matto puuttuu vielä. Se on tuossa sisällä kun mennään. Joo. Se riittää, että se on siellä. Taataan Matsten kontti täyteen juotavaa ja... Sinne ei tajua ihan hirveesti mahtua. Pari tölkkiä voi mahtua. No pari tölkkiä sinne voi mahtua. Niin. Voi olla, että... Voi olla, että johonkin muualle täytetään kuorma. Onko ainoa kello rannekkeet vielä? Vittu, mä säästän koko vuoden. On mullakin. Mä säästän koko vuoden näitä. Näkee, että on käyty kisoja. Älä jätä siihen. No jätä. Ai.
Me tarvii alkaa tyhjentää. Ei tarvitse, niin on ehkä tuolla asemalla. Mennäänkö tosiaan 16.30 laivaan, niin se tarvii olla tunnin päästä satamassa. Joo.